Terve, terve. Terve, terve. No niin, maistuisiko sulle vähän purkista ruokaa? Ottaisit. Pentu, pentu. Pentu, pentu, pentu. Pentu, pentu, pentu. Ai kun on hieno pentunen. On reipas. Hyvä Saaka pentunen. Joo, on reipas pentu. Voi kun reipas pikkupupi. On hyvä, hieno. Ai. Ja se ylös sit kun me ollaan tästä jatkettu matkaa, niin sitten rauhassa nousit ylös. On hieno. Hyvä Saaka, hienosti. Moi, olitpa hyvä. Niin. Minulla on vielä vähän herkkoa. Hienosti. Vähän vielä syön täältä. Hyvä. Ai kun reipas tyttö. Onpa reipas. Vahdiksä sen aika jalkoja vähän? Joo. Täällä reipas. Näin. Tuolla kulkee jo. Hyvä, hienoa. Vielä vähän se tossa. Siinä. Siinä. Ota purkkipeunasta. Siinä on vähän vielä. Joo. Hyvä. Joo, hieno likka. Hyvä. Jatketaanko matkaa? Hyvä. Nouse ylös vaan. Hieno. On se hyvä, niin. Hienosti. No niin, tule Saaka. Just selvää heti kun se katsoo. Tämä titti tulee vaan, katso mullakin on tämmöistä samanlaista. Syö se ensin. No niin, katso. Täällä se on. Täällä se oli. Eikö se löydä? Sieltä, no niin. Siellä se ruoka on. Noin. Hieno Saaka, hyvä. Onpa hieno. Onpa hieno. Jaksaako se syödä näin paljon? Monta Se syö ihan järkyttävän määriä oikeesti. Hyvä. Hieno asento vielä, taitava tyttö. Juuri näin pitää olla. Noin, sulla on kyllä koko naama täynnä sitä. Se vaan hieno tyttö oli, taitava likka. Hyvä. Hieno, mä ymmärrän, että sä sanoit, kun tekis mieli ottaa tää syliin. Hieno olit. Vieläkö sä syöt? Vieläkö sä syöt? Syö vaan loppuun kaikki. No niin, sinne tippu vähän, joo. Hienosti siiva, joo. Hieno toi häntä. Oho, nyt meni joku kivi, joo, älä syö niitä. No niin, kato siitä, noita syödä, noin. Hyvä. Auts. Ihana toi häntä, ihan loistava. Hieno tyttö olet. Noin, jos me lopetettais sitten. No niin. Joo, laita vaan taskuun se. Hienosti, Hyvä. hyvä. Noin, hienosti. Et sitä lisää. Hienoa, kun saat sen koko vartalon. Heti tuli vieraan kulttuurin maalimies. Hyvä, sophisticated eater. Ole kova täällä, mä olen. Eikö sä näe? Oi kuinka iso kengätkin on. Oi kun hieno. Voi kun rohkea pieni. Onko pikkusen pieni rohkea ahne? Voi taitava, oletko sä taitava pieni? Oi kuinka pieni sä olet. Voi pientä. I love her tail. Sulla on nenäkin ihan ruuassa. On, sulla on nenäkin ihan ruuassa. On. Saako se näin tulla? Saako se näin tulla? Voi, kun se olisi muloinen pian. Olet. Hyvä, nouse ylös vaan sitten, niin voidaan jatkaa eteenpäin. Kerrankin saa pennun lähelle, niin sitten Niin. joutuu nousee. Näin, yle! Saaka! Jatketaan. Ups, tää. Terve, mä otin siitä kaikki isommat roskat risut pois mun edestä. Jaksaks sä vielä syödä? Jaksaks sä mitenkään enää syödä? Sulla on maha ihan kuin jalka vaan. Oi kun hienosti. Taitavasti. Noin se saa.